ja koulujakelutuki. Näin valtuutat toimittajan hakemaan tukea ja lähetät lukuvuositiedot. Nekka-asiointipalvelussa voit valtuuttaa myös toimittajahakijan, kuten meijerin tai hedelmä- ja vihannestoimittajan, hakemaan koulumaito- tai kouluhedelmätuen puolestanne. Tämä tapahtuu helposti toimipisteiden hallinta näkymässä, josta löytyvät koulumaito- ja kouluhedelmätuen valtuutuslomakkeet. Näillä välilehdillä voit tehdä, muokata ja päättää valtuutuksia. Erillistä viranomaisen hyväksymisvaihetta ei tarvita, vaan valtuutukset tulevat voimaan ja näkyviin toimittajalle heti ne tehtyäsi. Vasemmalla näet valtuuttamattomat toimipisteesi, oikealla jo valtuutetut toimipisteet. Valitse listasta toimipiste tai kaikki toimipisteet, jos valtuutat kaikki toimipisteet samalle toimittajalle, ja klikkaa T-valtuutus. Valtuutusvalikossa valitset ensin toimittajan, jonka haluat valtuuttaa tuen hakijaksi, sekä valtuutuksen alkupäivämäärän. Huomaathan, että valtuutus tulee merkitä alkavaksi aina kuluvan kuun ensimmäisestä päivästä. Mikäli valtuutuksen loppupäivämäärä on sinulla jo tiedossa, voit tallentaa myös sen. Paina Tallenna. Nyt valtuutus on voimassa ja näkyy myös toimittajasi nekka-näkymässä. Puurakenteen avaamalla näet kaikki ne toimipisteet joille toimittajanne hakee tuen. Valtuutus näkyy myös toimipisteluettelossasi. Seuraavaksi sinun tulee täyttää lukuvuositiedot, jotta valtuuttamasi toimittaja, esimerkiksi meijeri, joka toimittaa tukimaitonne, saa lukuvuositiedot omalle tukihakemukselleen. Siirry siis lukuvuositiedot näkymään. Lukuvuositiedot valikon kautta voit tallentaa, lähettää ja tarvittaessa päivittää toimittajalle lähetettäviä lukuvuositietoja. Aloita syöttämällä päiväkotien ja oppilaitosten toimintapäivät. Rivit, joilta puuttuu tietoja, on korostettu punaisella. Voit syöttää toimintapäivät kahdella tavalla. Voit valita valikosta joko päiväkodit tai koulut ja syöttää toimintapäivät kerralla kaikille päiväkodeille tai kaikille kouluille, jos ne ovat niissä samat. Merkitse kuukausien kohdalle oikeat määrät päiviä ja paina aseta. Vaihtoehtoisesti voit syöttää ja muuttaa toimintapäiviä toimipistekohtaisesti, ruksaamalla kyseisen rivin ja syöttämällä toimintapäivät. Muistathan tallentaa aina silloin tällöin. Tallentaminen ei lähetä lukuvuositietojasi vielä eteenpäin. Täytä oppilasmäärä ja tukeen oikeuttamattomien ruokailijoiden määrä toimipistekohtaisesti. Muistathan täyttää myös mahdollisen jakelupisteen tiedot. Heidän tukeen oikeuttamattomat ruokailijansa, eli esimerkiksi henkilökunnan. Muuten tietoja ei voi lähettää. Muista lopuksi myös lähettää tiedot, pelkkä tallentaminen ei riitä. Kun tiedot on lähetetty, toimipisteen nimen perään päivittyy lähetyspäivämäärä. Jos tiedot on tallennettu, mutta ei lähetetty, ruutu on keltainen. Nyt lukuvuositietosi on lähetetty valtuuttamallenne toimijalle, joka voi seuraavaksi tehdä tukihakemuksen puolestanne.